Suomen paskin grilli 2026. Ehdokas numero 1. Ullan grilli Vantaan Louhela. No niin, tervetuloa Suomen paskin grilli 2026 kilpailuun. Eli annetaan se vähän taustaa tähän kilpailuun. Kilpailu tarvitsisi aloittaa vasta vuonna 2026, mutta vastaan tuli niin vahva haaste, että aloitetaan kilpailu nyt marraskuussa 2025. Eli ensimmäisenä ehdokkaana Suomen paskimmaksi grilliksi olisi Ullan grilli Vantaan Louhelasta. Siihenkin sen verran taustaa, että menin grillille tilaamaan pyttiponnaa, mutta myyjä sanoikin yhtäkkiä, että makkara on loppu. No, tsekkasin kuitenkin Voltista niiden menuja, että siinä näkyy, että lihapiirkka makkara oli kuitenkin saatavilla, eli myyjä vissiin valehteli. No, kohta nähdään, että millainen makkara sieltä lihapiirkan välistä löytää ja millaisia annoksia muutenkin Ullan grilli tarjoaa. Eli ensimmäisen ehdokkaana Suomen paskimmaksi grilliksi Ullan grilli Vantaalla. Tulin tänne tilaamaan pyttipannu kaikilla mausteilla, mutta kuulemma makkaraa on saatavilla. Samaan aikaan me tilottiin Voltista makkaraa ja katsotaan mitä saatiin. Sitten tuo pyttipannu. Miksi makkaraa on miksi makkara ei ollut saatavilla silloin? Jos me tuli tänne tilaamaan paikan päällä pyttipannu, se oli joten makkara saatavilla. Sitten tilottiin Voltista tämmönen, se on silti saatavilla. Eli nyt herää kysymys, että minkä takia heillä on eri menut kuin me paikan päällä käynyt tuohon Voltaan. Mutta makkara tän En mä tiedä, en voi suostaa Ullan grilliä, että sanoisin, että 2/5 on tämmösiä että jos kaikki pitää turpaa. Et jos yksi äijä ostaa niin Ullan grillin makkaraa, niin verran heti pataa. Se oli ennen sen tällaisen vanha mies, niin se oli erittäin hyvä mutta tää on omistajat muuttunut, niin nää on ihan perseestä. Tää on yksi pyttipannu, mitä Ullan grillillä voidaan saada. Niin, no, kiitos hei. Päätti tällainen grilli tai Ullan grilli. No, kyllä kypsäksi täytyy perunat keittää, että menee vapaaehtoisesti syömään Ullan grillille. Ensi kertaa ja sitten katsotaan, jos tätä hyviä grilliehdotuksia niin saa laittaa mielellään Etelä-Suomesta, mutta voi olla muuallekin. Katsellaan niitä sitten. Joo, like and subscribe.